Seuraavaksi me kuullaan sitten robottien käytöstä tuotannon tehostamisessa, ja tästä meillä pitää alustuksen Panu Toukola, konenäköasiantuntija Orfer Oyltä. Ole hyvä, Panu. Kiitos, kiitos. Mun nimi on tosiaan Panu Toukola ja Orferilta tulossa, ja seuraava 20 minuuttia pidetään sitten tuotannon tehostamisesta robotiikalla. Käydään alkuun vähän läpi, että mikä Orfer on. Orfer on 1970 perustettu yhtiö, joka on lähtenyt liikkeelle enemmänkin valmistusteknologiasta, mutta sitten 90-luvun aikana siirtynyt sitten robotiikan puolelle pääsääntöisesti. Sitten miksi Orfer on hyvä tämän otsikon alle ja kertomaan robotiikasta on se, että Orfer valmistaa robotiikkasoluja ja tuotantolinjoja ja kokonaisia tehdaskokonaisuuksia, joten Orfer on siinä mielessä oiva yritys kertomaan robotiikasta. Ja myös erilaiset eri sektorit tehdään kappaletavaraa erilaisiin vaikka elintarviketeollisuuteen tai erinäköiseen teollisuuden alaan, niin siinä mielessä Orfer on hyvä esittelemään tämän aiheen. Lähdetään vähän siitä, että mitä robotiikkaa ja mistä se on lähtösi. Eli 1957 General Motors on käyttänyt ensimmäisen kerran robotteja, ja se on tullut ihan täysin siitä tarpeesta. Eli autoteollisuus on kasvanut voimakkaasti ja silloin on keksitty, että robottihan voisi hyvin hoitaa tällaisia yksinkertaisia juttuja. Sitten Kawasaki, Orfer on Kawasakin maahantuoja ja Kawasaki on 1969 vuonna tehnyt ensimmäisen robotin teollisuuskäyttöön. 1974 on siirrytty valmistamaan kuusakselisia robotteja, ja tämä kuusakselinen robotti on tänä päivänä sellainen perusrobotti erilaisissa lavauskäytössä ja tällaisissa, mitkä vaatii hyvin liikkuvan robotin. Sitten mulla oli toimenkuvana Orferilla konenäkö, niin konenäkö sinänsä meikäläisen suosikkiaihe, ja 1979 vuonna on jo ensimmäisen kerran käytetty konenäköä robotiikan yhteydessä. Joten se on suht aikainen, itseäkin yllätti ehkä toi tieto, mutta näin on päässyt käymään. Sitten 1995 on Orferille ollut sellainen iso vuosi, silloin on ruvettu Kawasakia maahan tuomaan ja siitä on lähtenyt ehkä sellainen robotiikan kulta-aika sitten Orferin puolella. Ja sitten vähän sivutaan tämän päivänkin aihetta, eli Kobotse, ja ensimmäinen yhteistyörobotti on myyty 2008. Se ei ollut Orferin toimesta, mutta se on tullut markkinoille silloin ja se on käynnistänyt tällaisen uuden aikakauden robotiikan niin sanotusti. Sitten kohta käydään vähän videoiden muodossa läpi, mitä Orferin laarista on löytynyt erilaisia esimerkkejä. Kappaleen käsittely on ollut Orferin sellainen yleinen toiminta, ja tuossa kalvorullien käsittelyä ja jogurttipikarien käsittelyä katsotaan. Sitten on konepajateollisuuteen tällainen vannekehän valmistus ja mittausprosessi, jossa automatisoidaan vanteen erilaisia valmistusprosesseja. Sitten lavaus on ollut Orferin sellaisia perustuotteita, mutta nykypäivänä sekalavaus on sitten se päivän sana, ja sitä ei pysty kaikki tekemään. Se on sellainen suhteellisen vaativa toimiala tai sovellus, ja siihen tullaan myös lähivuosina koneoppimista ja tämän tyyppisiä asioita sitten hyödyntämään. Jogurttipikarien käsittelyä tällaisilla hämähäkkiroboteilla. Siinä nähdään, että suht vinhaa vauhtia. Näitä pystytään sitten laittamaan peräkkäin, jolloin saadaan kapasiteettia aina lisää. Sitten on tämä vannekehän. Siinä tulee
venttiilireikää. Robotti vie vannetta erilaisiin toimipisteihin ja tehdään suorituksia. Ja tässä sitten konenäköä mukana mitataan vannekehän profiili millin tuhannesosien tarkkuudella. Todetaan, että onko siinä jotain vikaa tai halkeamaa. Sitten tulee sekalavaus. Laatikoita tulee tuollaisilla kaseteilla ja robotti sitten vie laatikoita paikalle. Tässä se vaikea osuus ei ole tuo laatikon vienti, vaan se, että miten tämä lava pitää kasata. Siinä on ihmiselläkin miettimistä, jos rupeat tekemään lavaa, että miten sä sen laittaisit, että se pysyy järkevästi pystyssä. Niin tämä on semmoinen ala, mitä ei kovin paljon vielä roboteilla pystytä tekemään, ja se tulee olemaan sitten niin kuin Orferillakin sellainen seuraavien vuosien, mitä me kehitetään kovaa vauhtia. Sitten on elinkaaripalvelut. Ne yhdistyy robotiikkaan siinä mielessä, että jokainen tai moni yritys pystyy toimittamaan robotteja, mutta sitten robottilinja vaatii aina niin kuin jatkuvaa ylläpitoa ja huoltoa, että kaikki pysyy kunnossa. Niin Orfer pystyy toimittamaan kunnossapitopalveluita 24/7 ja päivitykset, ohjelmistot hoituu samalla. Sen lisäksi toimitetaan Kawasaki ja Toshiba-robotteja, niin pystytään myös huoltamaan APP, Fanuc ja Motoman robotteja. Joten jos asiakkaalla on valmiiksi olemassa olevia robotteja, niin niiden huolto voidaan yhdistää sitten meidän elinkaaripalveluiden piiriin. Sitten meillä on servohuoltoa. Keuruulta löytyy Orferin toimipiste, jossa huolletaan robottejen servomoottoreita. Ja sen lisäksi nämä IoT-asiat on otettu muutama vuosi sitten kuvioihin mukaan, ja niitä on kehitetty paljon. Sieltä löytyy tiedonkeruujärjestelmät ja niiden analysointia. Meillä on hyviä yhteistyökumppaneita, joiden kanssa on niin kuin pystytty tekemään uskottavia IoT-järjestelmiä. Sitten robotiikan kasvua. Eli robotiikka on kasvanut teollisuusrobottien osalta jatkuvasti, mutta nyt kasvu on koko ajan voimistunut. Ja tässä ennustetaankin, että seuraavien vuosien aikana robotiikka kasvaa noin 15% per vuosi. Ja pääsääntöisesti kasvu sijoittuu Aasiaan. Aasia on ollut robotiikan sellainen kehto pitkään ja kasvu jatkuu Aasiassa voimakkaasti edelleen, mutta myös Euroopassa ja Amerikassa kasvu on jatkuvaa ja suhteellisen voimakasta. Sitten kun robotiikka kasvaa, niin se on johtanut myös yritysten kiinnostukseen, eli sellaisetkin yritykset, jotka ei välttämättä aikaisemmin ole robotiikan palveluksessa tai robotiikkaa tehnyt, niin on halunnut ostaa isoja robotiikkayrityksiä, ja pieniä ja isoja robotiikkayrityksiä kerätään tällaisiin isompien korporaatioiden alle. Ja esimerkiksi tässä KUKA Robotics on myyty Kiinaan Midealle. Sitten tällainen King Group on ostanut Dematikin, joka on sisälogistiikan iso yritys. Sitten toinen logistiikkayritys Intelligrate on myyty Honeywellille. Ja sitten halusin ottaa tähän vaikka Toyotan panostuksia robotiikkaa. Että Toyota on sijoittanut miljardiluokan summia robotiikan kehittämiseen, joka on ihan esimerkki siitä, että robotiikka kasvaa jatkuvasti. Sitten mikä sille yrityskaupoille ja robotiikan kasvulle on syynä? Tietysti ihan niin kuin automaatio on lisääntynyt koko ajan, tällaiset teollisuusrobotit lisääntyy, mutta sen myötä myös tällaiset yhteistyö- ja mobiilirobotit on lisääntynyt, joten robotiikka on niin kuin monimuotoistunut ja sen sovellukset sijoittuu erilaisille alueille. Ja sitten myös kuluttajapuolella tällaiset pölynimuri- ja ruohonleikkurisovellukset lisääntyy, joten niin kuin se tarkoittaa sitä, että
yhä isompi tai laajempi luokka pystyy niin kuin käyttämään robotiikkaa hyväkseen. Sitten mikä tämä tällainen yhteistyörobotti sitten on? Niin kuin sanakin kuvaa, niin sellaiset yhteistyörobottia on tarkoitettu käytettäväksi ihmisen läheisyydessä, eli tavallaan se on pieni robotti, joka on turvallinen käyttää ilman suojaseiniä tai suoja-aitoja. Ja pääpiirteissään yhteistyörobotti on helppo ohjelmoida ja sen lisäksi turvallinen käyttää vaikka ihmisen niin kuin apurina jossain sovelluksessa. Ja yhteistyörobotin ohjelmointi tapahtuu useimmiten tällaisella kädestä pitäen tekniikalla, eli käyttäjä voi siirtää tarttujaa paikasta toiseen ja opettaa nämä pisteet sitä kautta. Ja opettaminen tapahtuu ihan muutamissa minuuteissa. Sitten Kawasaki ja ABB on lyönyt hynttyyt yhteen tässä yhteistyörobotiikassa siinä mielessä. Molemmilla on omat yhteistyörobotit, mutta ne on luonut yhteisen käyttöliittymän. Eli puhutaan tällaisesta tablet-tyyppisestä käyttöliittymästä, jolla pystyy ohjelmoimaan molempia robotteja ja sen lisäksi niin kuin helposti käyttöön ottamaan ja käyttämään niitä robotteja. Eli on niin kuin siirrytty tavallaan siihen helppokäyttöisyyteen ja sillä tässä yhteistyössä on kysymys. Sen lisäksi Kawasakilla on tuotu tällainen Successor-apuväline tavallaan tekemään isoista teollisuusroboteista myös tällaisia niin kuin osittain yhteistyörobotteja. Turvallisuusaspekti ei lähde mihinkään, mutta sellainen apukäsi tai mitä käyttäjä voi käyttää, niin kuin esimerkiksi vaikka hitsauslinjassa, jos siellä on tietty kaari opetettu, niin tällä apukädellä pystyy käyttäjä uudelleen niin kuin kertomaan, jos se robotti tekee väärin, niin vähän niin kuin opettamaan sitä uudestaan ja sen jälkeen robotti oppii siitä käyttäjän tekemästä korjauksesta. Eli se on tavallaan sellaista, niin kuin, vähän niin kuin kirurgeillakin on sellaisia ohjauskäsiä, niin sen avulla pystyy sitten niin kuin lisäopettamaan sitä robottia. Ja siinä oli nämä Kawasakin ja ABB:n yhteistyörobotit, ne on messukuva siellä sulassa sovussa. Sitten tähän meikäläisen lempiaiheeseen konenäköön. Konenäkö on tekniikka, joka tukee robotiikkaa ja tuo robotille uusia ominaisuuksia. Ilman konenäköä robotti on aika tyhmä eikä sillä pysty tekemään kovin mukautuvia järjestelmiä. Joten konenäkö tuo robotille silmät ja sen avulla pystytään luomaan niin kuin muuntautuvia sovelluksia. Esimerkiksi jos paikotusta haetaan, pystytään poimimaan linjalta tuotteita siinä paikassa, missä se reaaliaikaisesti on. Sen lisäksi voidaan tehdä laadunvalvontaa ja yhdistää se robotiikkaan. Robotti poimii väärät tuotteet tai vialliset tuotteet pois linjalta. Sitten lajittelu ja luokittelu. Pystytään, jos vaikka linjalla menee erilaisia tuotteita, valitsee se robotin oikea käyttäytyminen siihen linjalla menevään tuotteeseen. Ja sen lisäksi tässä yhdistyy myös luokittelussa koneoppiminen, eli pystytään opettamaan tiettyjä tuotteita vaikka ihan kuvamateriaalin perusteella ja robotti pystyy konenäön avulla sitten tunnistamaan tietyn tuotteen. Ja sitten 3D-profiloinnilla se on osana myös tässä luokittelussa ja laadunvalvonnassa, eli pystytään profiilin avulla tekemään sitten päätöksiä. Sitten äsken mainitsin jo tämän koneoppimisen, eli konenäkö ja koneoppiminen menee niin kuin pitkälti käsikädessä tänä päivänä, ainakin näissä automaatiosovelluksissa. Ja konenäöllä ja koneoppimisen avulla pystytään opettamaan järjestelmään kuvamateriaalin avulla. Esimerkiksi tuossa nuo ylemmät kuvat, siinä vasemman puoleen on tämä opetusmateriaalikuva ja oikeanpuolimmainen on tämä vertailukuva. Ja siinä näkyy, että vaikka nuo ylemmät ne näyttää aika samanlaisilta
Ja vanhan liiton konenäkö ei välttämättä pystyisi kuitenkaan erottaa, koska se on sellainen, niin kuin, siinä on vähän niin kuin hallitsematon kaos, ei näe mitään sellaista mihin tarttua, mutta koneoppimismenetelmillä se osaa päättää, että siinä on samanlaisia purkkeja, vaikka ne on eri järjestyksessä. Sitten tässä alemmassa, vaikka nuo purkit näyttää samanlaisilta, niin siinä on pieni ero niiden koossa, joten tämä koneoppimisjärjestelmä pystyy siihen puremaan ja sitten se kertoo, että ne ei ole samoja tuotteita. Sitten tämä alinkuva, Orferin lavaussovellus on hyvä esimerkki koneoppimisesta. Voidaan opettaa erilaisia laatikoita järjestelmällä ja robotti osaa tunnistaa sitten nuo lavalla olevat laatikot ja pystytään sitten poimimaan ne tai luomaan sekalavoja esimerkiksi niiden tietojen avulla. Sitten sen lisäksi, että koneoppimista käytetään myös konenäön yhteydessä, niin koneoppiminen on havaittu olevan hyvä kapistus myös niin kuin roboteille ihan yleisesti, vaikka poimintasovelluksissa. On olemassa sellaisia robottiklustereita, missä vaikka kokeillaan niin kuin robotin toimesta poimia tiettyjä tuotteita. Jos poiminta onnistuu, eli saadaan se vietyä paikasta toiseen, niin se luokitellaan onnistumiseksi, ja jos tuote putoaa tai sitä ei saada kiinni, niin se luokitellaan virheeksi. Ja tälleen ne robotit siellä sitten poimii ja loppupelissä ne oppii niistä virheistä ja ne löytää ne parhaat tavat, kuinka se homma hoituu. Otetaan tuohon loppuun vielä sitten tällainen video, missä IKEA-huonekaluja kasataan tällaisilla yhteistyöroboteilla. Tässä on just tällaista vähän niin kuin yrityksen ja erehdyksen kautta menevää toimintaa. Eli välillä kaatuu ja välillä tippuu palikka, mutta sitten kun kokeillaan uudestaan, niin sitten kun se onnistuu, niin tavallaan tallennetaan ne onnistumiset ja sitä kautta. Siinä se. Kiitoksia. Tuleeko? Joku kysymys tähänkin väliin, ehditään nyt ottamaan, kun mennään tuolle lyhyelle tauolle, niin olkaa hyvä. Tuleeko mieleen? Mulla olisi ehkä yksi lyhyt kysymys, tuossa ihan tämä oppiva robotti ja muuta, niin jos tämmöisen oppivan robotin, se on jatkuva prosessi, mutta onko tämmöinen niin kuin jonkunlainen käyttöönottoaika siinä sitten, milloin sitä opetellaan ja muuta, niin millaisista ajoista yleensä teidän sitten puhutaan? No, riippuu vähän järjestelmästä, mutta esimerkiksi konenäköpuolella on myynnissä olevia järjestelmiä, minkä opettamiseen riittää esimerkiksi 30 kuvaa, jolla pystyy jo, että se on niin kuin, siinä puhutaan sitten ihan minuuteista, jos on vaan se materiaali. Mutta sitten tietysti tällaiset, niin kuin vaikka toi IKEA-robottihomma, niin siinä sitten se niin kuin oppiminen on jo pitempi prosessi. Ja sitten on myös tehty jotain sovelluksia, missä niin kuin simuloidaan sitä. Eli ei tarvita välttämättä oikeita materiaaleja, vaan simulaattoreiden avulla sitten pystytään niitä onnistumisia ja epäonnistumisia sitten hakemaan. Mutta nykyään on niin kuin järjestelmiä ja kaikennäköisiä ohjelmistokirjastoja todella paljon, että niissä on iso ero, että paljon vaatii aikaa ja paljon vaatii työtä, mutta paljon on saatavilla, jos olisi ihan niin kuin valmiita, millä pystyy tekemään asioita. Oliko vielä kysymyksiä, kommentteja? Voisin kysyä tuosta tarkkuudesta. Laadunvarmistuksessa, niin minkälaisista tarkkuuksista puhutaan konenäössä tällä hetkellä? Puhutko niin kuin profiilin mittauksesta vai sitten vaikka? Niin, no siis vaikka kappaleen mittauksia, jos valmistetaan joku osa, niin puhutaanko
kympin tarkkuudesta vai minkälaisia tarkkuuden? No siinä vannehommassa, niin siinä oli millin tuhannesosien tarkkuuksista. Että se on yleensä mitä pienempää aluetta mitataan, niin sitä tarkempaa päästään. Ja tavallaan sitten jos lisätään niin kuin antureita, niin sitten pystytään mittaamaan tietysti laajempia alueita. Että kyllä niin kuin todella pieniä tarkkuuksia pystytään mittaamaan. Semmoisia, mitä ei niin kuin ihmissilmällä, pieniä halkeamiakin, niin pystytään niin kuin skannaamaan pintoja läpi. Sitten tietysti siinä tulee vähän, että jos on vaikka kiiltäviä pintoja, niin se aiheuttaa vähän haasteita ja tämän tyyppistä. Teräksessä monesti on kiiltävä pinta, niin sitten se, että jos siinä on jonkinnäköisiä kaaria. Joo. Kaaria tai muotoja, niin se, että mikä rajoittaa, niin toi suosii. No se on jo sitten materiaalista vähän testikysymys, että pitää katsoa, että kuinka paljon ne kiilot aiheuttaa ja löytää sopivat sitten laserit tai tekniikat, millä sitä sitten haetaan. Miten sitten sekalavaa, jatkan tästä kysymystä, niin sekalava poiminta, ja onko se enää nykyään mikä ongelma, kun vielä tuossa joku vuosi sitten se oli vähän semmoinen kiikunkaatu-asia? Ja poiminta ei ole, se on sikäli, että esimerkiksi tuossa oli se kuva, missä pystytään kuvaamaan se lava ylhäältä päin ja etsimään ne laatikot sieltä ja purkamaan se sitten halutussa järjestyksessä. Mutta sitten se sekalavan kasaaminen on sitten se, missä pitää tietää, että jo vähän, että mitä sinne on, minkälaisia laatikoita mahdollisesti on tuloillaan ja että pystytään tekemään semmoisia niin kuin pystyssä pysyviä sekalavoja ja silleen, että ne alimmaiset laatikot ei rusennu sinne ylimmäisten painoalle. Ja siinä on haasteita ja niin kuin vielä kehitettävää. Karilla oli siellä vielä. Niin, oliko tietoa, mikä on tämänhetkinen robottimäärä Suomessa teollisuudessa ja oliko täällä kasvuprosentti suurin piirtein sama ollut, vai onko se pienet ollut Suomessa? No, osaako Harri sanoa niihin robotin määriin? En muista ulkoa, mutta siis nyt tuossa toi yksi autotehdas vähän vääristää tilastoja, 200-300 vuodessa, niin se on kasvanut nyt parina viime vuonna plus 200, mutta jos autotehdas sieltetään pois, niin se on joitain kymmeniä vuodessa tulee lisää. Kyllä joo. Harri on tosiaan meillä myös konenäkö- ja robotiikkapuolella. Okei. Siellä oli vielä Outi. Mulla olisi tällainen, onko ruoan verkkokauppa keräilyyn olemassa jo jossakin sovelluksia, siellä on näitä. Kun tuossa oli tuo jogurttipurkit kerran sen. Niin kuin, että laatikoita keräillään lähetys. Asiakaskohtaisia, että onko se kaukana se? No ei se, kyllä se ihan niin kuin todellisuutta on, että kyllä meillä ei ole itsellä niin kuin semmoisissa sovelluksissa ollut, mutta tekniikkana on ihan niin kuin tätä päivää jo. Tiedetään missä tuotteet sijaitsee ja pystytään roboteilla ne sieltä noutamaan ja viemään paikasta toiseen. Oliko siellä vielä jotain käsittelyä? Hyvä. Kiitoksia Panu mielenkiintoisesta esityksestä. Kiitos.